Suomessa on noin yleisesti ottaen joka miehen oikeudet. Ja ne on oikeastaan aika kivoja, koska meillä on täällä semmonen meininki, että niin kauan kuin marjat on metsässä, niin niitä saa poimia ja syödä. Ja jos ne poimii, niin sit ne on sen poimijan. Ja tämähän on semmonen, että kun meillä puhutaan esimerkiksi yritystoiminnasta Suomessa, niin minun kaltaiseni eteläsuomalainen nappaskenkä hipsteri kuulee jatkuvasti siitä, miten pitäisi tehdä oikeita töitä ja työttömien pitäisi mennä metsään poimimaan marjoja. Mutta sitten kun tätä menee tekemään käytännössä, niin vastaan saattaa tulla semmoisia ilmiöitä kuin Kangasniemen kunnanvaltuutettu, joka tässä tuoreesti joutui uutisiin siitä, että hän oli marjan poimijain keräämät puolukat sitten kaatamassa. Hän oli käynyt dumppaamassa ne ojaan ja hän oli selittänyt kovasti siitä, miten paikalliset mökinomistajat ja paikalliset ihmiset menettävät marjansa, kun väärät ihmiset käyvät poimimassa ne. Juridisesti tämä toiminta on tietysti erittäin omituista, mutta minä nyt kiinnitän huomiota siihen, että ei nyt kauhean syvää ihmisluonteen tuntemusta vaadi tiedostaa, että marjametsät ovat itse asiassa tosi kovia tämmöisen pseudo-omistusoikeuden piirissä oleva juttu. Että siinä on olevinaan semmoinen paikallisten etuoikeus ja jotenkin semmoinen, että minun on marjapaikka ja kaikkea muuta tällaista. Tämä on se käytäntö, mikä koskee marjapaikkoja. Ja se niin kuin korostaakin just siitä, että kun ne sanoo, että meni sitten poimimaan marjoja, niin ne sanoo sen, mut annas olla, jos sä teet sen virheen, että sä meet ja tottelet, että sä luulet, että tää on niinku kehotus harrastaa yritystoiminta. Ja tää kokonaisuus on tärkeä, erityisesti nyt, koska jos me mietitään esimerkiksi piispa Jari Jolkkosta, niin hänen tämän hetken tuorein kirjoituksensa, hänen omilla sivuillaan käsittelee sitä, että hän oli lukenut erinäköisiä materiaaleja, jossa oli noussut esiin se, että on nousemassa tämmöinen iso skismaa kaupunkilaisten ja maalaisten välillä. Ja hän näki sen, että nyt on hylätty jälleen tämmöiset vanhat, perinteiset ja totuutut arvokeskustelurajat. Ja tämä tietysti pitääkin paikkansa, eli jos mä mietin, että miten arvokonservatiivismi on mennyt kautta historian, tai no sen historian, minkä mä oon ollut elossa, mikä alkaa olemaan aika arkaaista paikoitellen, niin siellä oikeasti on se henki, että on ollut saatana paniikkia ja on pitänyt sotia rockmusiikkia vastaan ja on pitänyt hyökätä nuorisokulttuuria vastaan ja on pitänyt canceloida sitä ja on pitänyt canceloida tätä niin kuin Noidan käsikirjasta Harry Potteri. Ja ne on ollut tämmöisiä oikeaoppisuushyökkäyksiä. Ja niitä on tehty nimenomaan yhteisöllisyyden vuoksi. Ja sehän oli just semmoinen, että kun ateismi tuli, niin uusi ateismihan oli haaste suomalaisille yhteisöllisyydelle. Sä olit antisosiaalinen, jos sä olit väärää mieltä. Ja nythän se on sitten mennyt enemmän ja enemmän siihen, että ne liberaalit määrää, että mikä onkaan se juttu, joka pian tulee muuttumaan. Ja sen vuoksi meidän arvokeskustelu on käynyt läpi homokysymyksen. Nyt se on käymässä ainakin transkysymystä ja montaa muuta juttua, mutta selkeästi on nähtävissä, että jos mun edeltäville sukupolville se oli se punainen vai valkoinen, että ootko sä oikealla vai ootko sä vasemmalla, niin se oli mun tässä sanotaanko aikuisuuden ajan selkeästi se, että ootko sä konservatiivi vai liberaali, eli selkeästi ihan eri suunnasta tulee ne skismailut, vaikka tietysti koko ajan yritetään jotenkin niin kuin niputtaa, tässä nyt ei mitään merkittävää muutosta olisi tapahtunut. Ja nyt sit voidaan jossain määrin nähdä, että ne on oikeasti mennyt tämmöiseen kaupunki versus maaseutu jaotteluun. Ja syyn on tavallaan se, että nämä arvokonservatiivit on provosoituneet esimerkiksi Elokapinasta ja muusta. Ja Jolkkosen asennoitumistapa on mielestäni tosi kuvaa, koska hän selitti sen meinin just sillä lailla, että hän itse on sillan rakentaja Jolkkonen kaikista vittu maailman ihmisistä, mutta hän kokee näin.
Ja hän on kokenut näin silloin, kun hän puhuu ateismista, nyt hän kokee sen, kun hän puhuu maaseutu versus kaupunkilaisuus. Ja hänen argumenttejaan, kun katsoo, niin näkyy, miten hän valittaa. Hän on aikaisemmin pitänyt ilmiselvänä, että kaikki jakavat sen ylpeyden ja tyytyväisyyden, että meillä on hyvä suomalainen maaseutu, joka tekee hyvää suomalaista ruokaa. Ja nyt hän on sitten pettynyt, kun Kari Kuula on mennyt sanomaan, että eläimiä kaltoin kohdellaan, kun niitä pistetään sinne lihantuotantolaitoksiin. Sille jää. Ja sitten hän valittaa siitä, että miten se asiantuntemus aina löytyykin sieltä Etelä-Suomesta ja kaukaa maaseudulta ja kaikkea muuta tällaista. Niin se sävy on se, että hän näkee, että tämmöinen konflikti on olemassa, ja sitten hän haukkuu, miten se yksi, ja vaan se yksi puoli on se, missä on kaikki vika. Tämä on sitä arvokonservatiivien molempien puolien kuulemista ja sillanrakentajuutta. Eli ne hakee semmoista ajatusta, että nyt me haetaan yhtenäisyyttä. Ja se on se niiden juttu. Ja erimieliset, ne täytyy niinku tallata maan rakoa. Tämä on tietysti oleellinen osa tätä niiden sananvapausteoriaa. Ja on pahan Tapio Puolimatkankin sananvapauskirjoja, jotka käsittelee just tätä sananvapausaihetta, niin kritisoitu just siitä, että niissä aika voimakkaasti kumpuaa esiin semmoinen ajatus, että kristityillä on oikeus kertoa heidän vakaumuksensa mukaisia asioita, koska se on totta isolla teellä. Ja sit jos sä olet, sanotaan vaikka ateisti, niin sit sä tiedät olevas väärässä ja sun roolis on tavallaan tuoda ilmi ne sun mielipiteet, jotta sut voidaan debunkata. Ja se näkökulma on just semmoinen, että jos sä ajat vääriä mielipiteitä ja menestyt, niin sit se on pahaa propagandaa ja agendaa. Elikkä sä saat olla erimielinen, kunhan sä häviät julkisen arvokeskustelun. Ja se on itse asiassa se, mitä sun pitää tehdä ja sun oletetaan tekevän. Ja jos sä oot erimielinen, niin sut jopa haastetaan tähän. Tää on tietysti tuttu fiilis kautta aikoja, että mäkin muistan tosiaan se, että se ateismin kohdallakin se keskustelu aina just sitä, että no niin, evopoika, selitäs mulle, miten universumi on syntynyt. Ja sit siinä ei sallita minkäännäköistä epäselvyyttä tai jotain arvailua tai teoretisointia tai mitään, missä riittää. Tämä on ristiriidatonta. Sun täytyy todistaa universumin synty semmoisella tasolla, mihin nykytiede ei ole yltänyt. Ja todellakaan samanlaista pieteettiä ei tule vaatimaan kristityiltä. Ja tavallaan se sun tehtäväs on se, että niin kuin yksi uskonnon opettaja minulle silloin sanoi, että kun mä sanoin, että onko meidän niin kuin pakko vääntää näistä jutuista, että se on aika helvetin repivä, niin hänen meininkinsä oli se, että ihminen on homoreligioosus ja tämmöinen uskonnollinen kysymys on jokaisen ihmisen syvintä minuutta, joten jokaisella ihmisellä on velvollisuus hankkia näistä mielipide ja velvollisuus myös muisten ihmisten kanssa keskustella näistä asioista ja tulla muiden ihmisten haastamiksi. Ja jokaisella ihmisellä on myöskin velvollisuus argumentoida ja miettiä vastaväitteille vastaukset ja muutenkin. Eli meininki oli just se, että kun jos olet ateisti, niin sun velvollisuutesi on osallistua tämmöiseen haastamisvääntöön, missä yleensä se kristitty vaatii, että se keskustelu käydään, tenttaa mitä mieltä sä oot, jos sä vastaat, niin sit sä oot tosi loukkaava. Että hyi, hyökkäät aggressiivisesti kristinuskoa vastaan kertomalla mielipiteitä, joita sulta on tentattu. Koska sä et suostu vastaamaan, niin sehän ei tule kysymykseen. Ja sit se koko se teema oli just siinä, että tavallaan, jos sä et puhu Jeesuksesta, niin sulla ei ole argumentteja, sä oot hävinnyt. Ja sit jos sä vastaat, niin sit sä oot militantti. Ja ennen kaikkea, ethän sinä puhuisi tästä aiheesta, jos Jeesus ei olisi sinulle niin tärkeä. Ja se kokonaisuus oli tätä. Ja se kokonaisuus on tätä edelleen. Ja se vaan niin kuin aihe vaan vaihtuu. Jotenkin niin kuin näyttääkin siltä, että arvokonservatiivit vaatii aina jonkun konfliktin. Tai ne niin kuin kokee, että ne ei ole olemassa. Et jos ne saa niin kuin pelastaa ja olla oikeemmassa ja myydä sitä yleisenä mielipiteenä, niin niillä on joku ongelma aina. Ja tämä tietysti on aika surullista, koska jos sä myyt yleistä tahtoa ja yleistä kantaa, niin silloin sulla ei oikeastaan ole tilaa konfliktille, jolloin nämä aina manufakturoi semmoisen jonkun tavallisen kansan, joka sitten kuitenkaan ei ole tavallinen kansa, koska siinä on joku relevantti konflikti. Ja sitä luodaan sitten näitä tällaisia maailmankuvasotia ja muita vastaavia vähän niin kuin puoliväkisin, koska ilmeisesti konflikti on katsottu kiinnostavaksi käännyttämisen keinoksi, eli tässä on tämmöinen sielujen pelastusnäkökulma mahdollisesti takana. Mutta se, mihin tämä menee, on just se, että me ollaan vähän niin kuin se
herra Känsälä tuolla Uuden Suomen puolella. Että hänhän on tunnetusti semmoinen, että hän vaatii aina kaikilta liberaaleilta, että käyttäytykää kunnolla ja älkää repiikö, älkää sanoko asioita, jotka provosoivat teidän kanssa erimielisiä, että teidän täytyy saada ne muut ihmiset teidän puolelle. Mutta sitten se itse tosiaan selittää kamalasti siitä, että miten ne nappaskengän ne etelän suomalaiset hessulit, niin että niiden pitää tulla suolle katsomaan, niille ei saa mitään sinne rakentaa, että ei mitään pitkospuita, jos ei pysty suola kulkemaan. Ja sitten se meininki on just semmoinen, että sinnehän ne kuitenkin eksyy eikä me auteta. Eli se sävy on just semmoinen, että tuu ja kato, mutta hänellä ei ole mitään velvollisuutta tutustuttaa ja näyttää vaikka paikkoja, että tulepas eteläherra tänne katsomaan niiden nappaskenkies kanssa, että miten täällä suolanne asiat on. Vaan päinvastoin sitten tehdään just semmonen, että tuu tänne sotkeutumaan suohon. Että tule tänne ja kuole. Että sulla ei ole oikeutta olla eri mielinen, kun sä oot siellä kaukana, mutta sun lähelle tuleminen tehdään mahdottoman vaikeaksi. Ja sit hän niin kuin jotenkin ajattelee, että hän on joku sillanrakentaja, kun hän vaatii sitä, että nyt nämä etelän nappaskenkäihmiset lopettavat typerehtimisen, eli mielipiteettensä ilmaisun tieteeseen viitaten. Et kun hän asuu suolla ja hänellä on oma metsä, ja hän kävelee siellä joka päivä, niin hän havaitsee ja hän tietää ja hän on Mr. Tiede. Että hän tietää paremmin kuin tiedemiehet sillä, että tiedemiehellä on väärä imago ja väärä identiteetti ja hän asuvat väärässä paikassa, mikä niin kuin kertoo aika paljon näistä ihmisistä. Ja se on mulle tietysti tosi hauskaa, koska mä oon tällainen välitila-ihminen, että mä oon joku espoolainen hömelö, jolla on agrologin paperit. Ja tälläkin hetkellä, mitä mä täällä teen, niin mä etin ketun pesää, koska se söi mun rusakon, saatana.